kiinni, että on ihan näkömää tai yhdessä. Mutta sen jälkeen aloittaa takaisin sen homman lapasesta. Eli ei katsotus kaikkea olla ihan tai yhdessä. Ei jälkeen nyt ole enää mitään jäljellä. Nyt on vaan, no niin. Pisteenlasku! Yes. Ajanotto. Ottelijat! Start fight! Siinä me nyt vähän härnitään vastustaja ja yritetään saada hyökkäykseen ja poimii. Eli jos löytyisi joku hyvä kohta, mistä huvitossa. Siinä alkaa jo kans miekka painaa tosiaan. Näillä kaverilla on kaikilla täällä takana jo kilpimiekka. Aiemmin tänään. Eikä paina Jussi, lyö! Aiemmin tänään. Kyllä se vielä löytyy virtaa, koska tässä on kumminkin SM-liiga.se kyseessä. Aika! Ensimmäinen virta takana. Miekka, Mika ei lasketa! Siinä oli toinen erä. Sitten selvitään pisteen laskua avulla, tarviiko mennä kolmaan. Vieraita, freeze-ottelijoita, niin saadaan taas hyvä meno päällä. Ja tänään vielä... Meidän se jännittää, että kohta sattuu. Ei kai se sattu. Jani! Jani Lahtimo! Kyllä kavereiden naamoissa näkee, että ei tää mitään helppoa puuhaa ole.